Tervetuloa kaikki Ostoslinjan keittiöön. Meillä on tänään herkullisia uutisia kaikille hyvän ruoan ystäville sekä erityisesti savustuksesta pitäville. Savustaminen on todella helppoa. Laitat vain pari desiä savustuspuruja uunin pohjalle. Levitä purut tasaisesti ja muista, että lihaa savustaessa puruja tarvitaan normaalia vähemmän. Nosta savustettava ruoka, esimerkiksi lohifilee ritilälle ja laita ritilä uuniin. Uunissa on 2 ritilää eri tasoissa, joilla molemmilla voit savustaa samanaikaisesti. Savustaessasi pienempiä kaloja, muista jättää kalojen väliin pieni rako, jotta savu pääsee vapaasti kiertämään. Aseta kansi paikoilleen, valitse termostaatista sopiva lämpötila ja nosta laite liesituulettimen alle. Nyt meillä on savustus tässä käynnissä liesituulettajan alla, ja kun näemme noista pienistä reikistä, miten vähän siitä savua tulee, jonka liesituuletin hyvin vetää pois. Nämä reijät on välttämättömät, jotta savu pääsee kiertämään kalojen ympärillä, että tulee tasainen savustus. Ruudussa näet savustusaikaesimerkkejä. Kuten huomaat, kookkaatkin lohifileet valmistuvat puolessa tunnissa. Ja tämä uuni sitten soveltuu varmasti hyvin kerros- ja rivitaloihin, joissa normaalisti ei pysty savustamaan. Joo, tämän lähtökohtana on ollut se, että mahdollisimman moni suomalainen pystyy nauttimaan savustetusta kalasta ja muusta savustetusta ruuasta. Ulkomitoiltaan uuni on kätevän kokoinen. Se mahtuu hyvin kotisi lieden päälle. Meidän lohifileet on ollut savustuksessa puoli tuntia. Katsotaanko, mitä ollaan saatu aikaan? Joo, katsotaan. Ja niin kuin tässä näemme, niin ollaan saatu ihan aitoa savukalaa. Ja sehän on tämän laitteen ideana ollut, että saadaan lämmin savukala suoraan ruokapöytään. Ja tällähän säästää selvää rahaa, koska lohi maksaa kaupassa noin 20 kiloa ja savustettuna 50 markkaa. Nyt sinullakin on mahdollisuus säästää rahaa sekä nauttia tuoreesta, herkullisesta savustetusta ruuasta. Tämä on todella herkullista. No totta. Suomalaisillahan on pitkät perinteet savustamisesta ja nyt tällä Smoking savustusuunilla niin kaikilla on mahdollisuus nauttia hyvästä savustetusta ruuasta. Tilaa nyt Ostoslinjalta Smoking savustusuuni hintaan 990 markkaa. Smoking savustusuunin avulla savustaminen on mahdollista jopa kerrostalohuoneistossa. Smoking savustusuuni on kotimainen laatutuote, jolla on 2 vuoden takuu. Nyt englannin kielen opiskeleminen on hauskaa. Private Teacher interaktiivisen avulla opit puhumaan englantia. Private Teacher Interactive opettaa oikean englannin kielen ääntämisen ja analysoi ääntämisen verraten sitä syntyperäiseen ääntämiseen. Sinä lausut ja syntyperäinen britti antaa vertailukohtia. Private Teacher Interactive analysoi ääntämisen antaen heti palautteen arvosteluasteikolle. Nyt voit harjoitella englannin kielen ääntämistä koska vain haluat. Private Teacher Interactivein avulla englannin kielen opiskelusta hauska harrastus koko perheelle. Ohjelman avulla voi lapsikin oppia englantia ja aikuinen opetella englannin parempaa lausumista. Ohjelma testaa kuulun ymmärtämisen ja mukauttaa opetuksen puutteiden mukaisesti. Private Teacher Interactive on markkinoiden ainoa täydellinen älykäs kieliohjelma. Private Teacher Interactive huomaa tehdyt virheet tarjoten samalla erilaisia vaihtoehtoja kertausmielessä, kunnes asia on opittu. Se kertoo oikeiden ratkaisujen lisäksi myös sen, mitä itse asiassa olit tekemässä päädyttyäsi väärään ratkaisuun. Edistymisesi tallentuu muistiin ja näet jatkuvasti, missä on vielä parantamisen varaa. Ohjelma sisältää 10 eri ohjelmaa ja viitteeksi useita opettavia pelejä. Private Teacher Interactive opettaa ystävällisesti ja uupumatta. Englanti kielenä uppoutuu tajuntaasi yhä uusien lauserakenteiden ja tasojen kautta.